Jani-Matti, kakkosvuoden teknologi Oulusta kotoosi. Terve, Aleksi, kakkosvuoden teknologia Ylihärvestä kotoosi. Mä halusin tulla opiskelemaan, kun vanha ala alkoi kyllästyttää ja musiikkiala on ollut aina semmoinen kutsumusammatti ja oli semmoinen polte ja kaverita kuuli, että Torniossa on koulu, että voi hakea. Lähi sitten tänne. Joo, itse oikeastaan aina musiikkiala kiinnostunut. Sai kuulla, että isän tuttuja täältä valmistunut, niin sitten päätin tänne hakea. Meillä opiskelijoilla arki alkaa aamulla 9 aikaa aamuinfolla ja siellä kerrotaan kaikille, että mitä tänään puuhataan ja koko ajan saa tehdä töitä, että ei tuu tylsää missään vaiheessa. Tosiaan meillähän on erikseen studio- ja live-jaksoja ja studiojaksoilla aika pitkälti äänitetään, miksaillaan, live-jaksolla kasataan lavaa tuohon ja soitetaan, miksataan. Mun mielestä kiinnostavinta ja parasta on ollut musateknona studiohommat. Niihin on hirviä polta ja sitten live-hommissa on kiva, kun pääsee välillä keikalle sitten kasailemaan äänentoistoa ja miksaamaan. Tällä on live-keikat erityisesti se mukavi homma täällä. Täällä musiikkitalolla on oikeasti panostettu vehkeisiin sillä, että tulee oikeasti hyvä fiilis, kun miksaa konsertteja tuolla meidän konserttisalissa ja, tai studiossa miksailee, kun on niin hyvä kuuntelu siellä ja tilat on vimoisen päälle akustoitu. Ja... Musiikkiteknologilta niin ainakin mun mielestä jonkun verran ulospäin suuntautunut pitää olla, että ne työt ei todellakaan tuu itsestään, että vähän pitää osata itseänsä tyrkyttää joka paikkaa ja se kansauttaa, että on joustava ja tulee erilaisten ihmisten kanssa toimeen. Kyllä, ja hyvä asenne ja tietenkin jos live-puolelle hakkee, niin reissu valmius pitää olla aika hyvin kunnossa, että ei tule kotiin ikävä sitten. Itsellä olisi ainakin tarkoitus lähteä noita live-puolelle hommia tekemään. Sama homma itselle, että live-puolelle töihin ja sitten semmoisena isona harrastuksena tuo studiohomma. Siis opiskelijailmapiiri täällä on erittäin hyvä. Kyllä on, ja mukava henkilökunta ja nämä hyvät tilat. Me tekee tästä semmoisen hyvän paikan. Täällä on mukava koulun jälkeenkin ihan istuskelleen tänne. Täällä pääsee oikeasti tekemään. Pääsee. Vapaa-ajallakin pääsee tekemään. Ehdottomasti tänne.